Tervetuloa Mosdala-kanavalle. Ja muista aina noudattaa omaa johdatustasi. Katsotaan kuitenkin yhteiset vihjeet täältä korteista. Kuolema. Se merkkaa päätöksiä, päätöstä. Jotain on päättymässä. Jotain täytyy päättyä, jotta jotain uutta mahtuu olemaan. Ja se ei merkitse vain kirjaimellisia kuolemia, vaan myös sellaista muodonmuutosta tavallaan, uudelleen syntymistä, sitä edeltävää kuolema, tavallaan irtipäästäminen siitä vanhasta, sen suremista, jotta seuraava vaihe voi sen jälkeen alkaa. Hirtetty, eli typpi roikkuu sieltä jalasta. Katsoo maailmaa uudesta perspektiivistä. Haluaa sillä tavalla laajentaa tietoisuuttaan ehkä. Eli tässä pyydetään meitä nytten katsomaan asiaa eri kantilta. Asioita. Kuu. Kuu liittyy tai voi liittyä johonkin salaiseen tai piilotettuun, mutta kuu myös liitetään meidän emotionaaliseen kehoon, meidän elettyyn kokemukseen ja intuitioon. Ja kiinnitän huomiota tähän skarabiin tai kuoriaiseen, mikä tässä on, mikä myös on vaurauden symboli. Joten jos meillä on yhteys meidän kuuhun, hyvä yhteys meidän kuuhun, niin meillä on myös vauraus, kun meillä on yhteys meidän aitoihin tunteisiin. Joten ehkä meidän suhtautuminen meidän tunteisiin, ehkä se on yksi asia joidenkin kohdalla, mikä kaipaisi vähän uutta näkökulmaa. Kenties. Tämä voisi johtaa silloin meitä kohti vaurautta. Ja vauraus taas ei välttämättä merkitse sitä rahallista vaurautta, vaan sitä, että meillä on ne voimavarat ja ne elinvarat, mitä me tarvitaan. Ja se yltäkylläinen luonto on se todellinen vauraus myös.
Meillä on myös aurinko täällä, eli kuu ja aurinko. Mm. Jotkut meistä on enemmän sellaisia aurinkoihmisiä, joilla on paljon energiaa ja sitä luovaa elinvoimaa, kun taas toiset meistä on ehkä enemmän kuuihmisiä, jotka on enemmän yhteydessä siihen ajattomaan intuition ulottuvuuteen, joka sitten taas tuomalla tavalla sitten rikastuttaa sitä aurinkoihmistenkin elämää, vaikka me ollaan hyvin erilaisia. Mutta ehkä se näkökulman muutos on myös siinä, että hei, ei se haittaa, vaikka me ollaan erilaisia. Meidän vaan tarvii muistaa se, että se neuvo, mikä toimii meidän kohdalla, niin se ei välttämättä toimi kaikkien kohdalla, koska me ollaan tosiaan erilaisia. Ja että se on ihan täysin niin kuin sen pitääkin olla. Ja sitten kun tuodaan nämä vastakohdat, kuu ja aurinko, toki myös jokaisessa yksilössä löytyy näitä piirteitä eriävissä määrin ja eri ilmentymin, mutta kun ne tuodaan yhteen ja ne tanssiikin yhdessä eikä toisiaan vastaan taistele, niin saadaan nämä vaunut etenemään. Tämä kortin nimihän on sotavaunut, mutta me voidaan käyttää niitä vaunuja kyllä ihan johonkin muuhunkin. Se kuvastaa sellaista liikettä eteenpäin. Miekkojen 9 kertoo ahdistuksesta. Ja miekat liittyy usein mieleen. Tämä voi olla ahdistavia ajatuksia, jotka on tavallaan ottaneet vallan. Mutta siitä on mahdollista purkaa ja päästä siitä eteenpäin. Kannattaa silloin löytää joku, kenen kanssa on turvallista purkaa sitä asiaa ja joku, joka ei tuomitse sitä tai joka ei pelkää puhua sellaisista asioista, niin voi auttaa sua siinä, jos susta tuntuu, että sä et yksin pääse siitä ahdistuksesta, mutta mä tiedän, että se on mahdollista päästä siitä pois, joten kannattaa kysyä apua. Maailma. Kyllä näissä niin kun käännekohdissa aina voikin tulla just näitä ahdistuksia tai huomataan, että nyt on tällaisia rajoittavia ajatuksia, joista ei tule hyvä olo, niin niiden
niitä tulee pintaan, kun meidän kollektiivinen evoluutio on menossa näissä sykleissä ja kun niissä on niitä käännekohtia, niin silloin viimeistään tulee se kohta, jossa nyt pitäisi päästä irti näistä menneistä ahdistuksista. Ne ei voi tulla koko ajan jatkuvasti mukaan, ne pitäisi päästä irti. Muuttaa sitä näkökulmaa, katsoa sitä eri kantilta. Just katsoa sitä siltä kantilta esimerkiksi, että ja muistaa, että se ei ole ikuista, että sä voit muuttaa sen ajatuskaavan. Toki se vaatii jonkun verran työstämistä ja itsensä kohtaamista. Ja just sitä tietoisuutta, että huomaa, että hei, tämähän ei itse asiassa edes oikeastaan ole totta tai ei perustu kokonaan todellisuuteen, jolloin me voidaan sitten rauhoittaa ja alkaa korvaamaan vähitellen sitä ahdistusta muilla tunteilla, mutta tärkeää on myös niin kun kohdata se, että joskushan se on pahempaa sen takia, että se ahdistus on pahempaa joskus sen takia, että me koitetaan vastustaa sitä, koitetaan kieltää se, koitetaan painaa se niin kun taka-alalle, pinnan alle, jolloin se ei kyllä sillä parane, koska se haluaa sun huomioon. Sillä on jotain asiaa sulle kuitenkin, ja se olisi niin kuin tärkeä kohdata se. Ja itse asiassa jos sen kautta voi niin kuin lähteä sit purkaantua tää vyyhti, siinä on yksi kans näkökulma, minkä siihen voi ottaa. Se voi kans olla avuksi. Maljojen 4. Elikäs. Huomaatko sä, kun universumi haluaa ojentaa sulle jotain odottamatonta, jotain siunauksia, niin ootko sä vastaanottavainen sille? Ootko sä läsnä sille? Vai oot sä täällä mielensokkeloissa vaan? Vai oot sä läsnä sun kehossa? Onko sun perspektiivi auki sille mahdollisuudelle, että universumi antaakin jotain tosi ihanaa, odottamatonta sulle? Kohtalon pyörä. Kertoo myös niin kuin syklin täyttymisestä, kokonaisen syklin täyttyminen. Sekin taas on niinku tavallaan sitä alkuja ja loppuja teemaa. Ja tää on ollut koko puoli vuotta, kun mä oon näitä tulkintoja tehnyt, mutta se on kyllä ihan astrologiassakin hyvin läsnä tämä teema, joten en ihmettele yhtään, että se tulee niin vahvasti ja usein näissä tulkinnoissa. Mut niin. Näkisin sen niin, että meidän kohtalo on olla täällä kokemassa
näitä erilaisia syklejä ja oppimassa sen kautta yhdessä ja erikseen. No ainahan me tavallaan ollaan yhdessä tässä koko hässäkässä, mutta joka tapauksessa niin aina kun sykli on päättymässä, niin on näitä menneen vapauttamista, tunteiden, ajatuksien uudistamista ja avautumista tuntemattomalle ja luottamista merkitykseen ja sitten sen uuden syklin avautuminen ja sen tutkiminen meidän vaistojen varassa ja sitten pikkuhiljaa se alkaa enemmän selkiintyä ja me voidaan pohdiskella sitä asiaa ja sitten taas astua tekoihin ja sitten sen syklin puolivaiheessa nähdään, että no miten nämä tämän syklin teot ja miten se on lähtenyt käyntiin ja mitä me ollaan tehty sen syklin teemojen kanssa, niin miten se on lähtenyt kukoistamaan tai ei. Mutta kuitenkin se näyttää meille sitten nämä meidän tekojen ja sen mihin se on johtanut. Ja sitten se vähitellen alkaa siitä kääntyä kohti iltaansa se sykli, jolloin nähdään tosiaan se tämän syklin osalta se lopputulos ja sitten kohti taas sitä maadottumista, irtipäästämistä, tilan luomista sille seuraavalle uudelle syklille. Ja näitä syklejähän on päällekkäin monia erilaisia. On näitä lyhyempiä syklejä kuin päivä tai kuukausi, mutta sitten on pidempiä syklejä kuin vuosi tai eri planeettojen kiertoradat, kuin esimerkiksi Saturnus on 30 vuotta noin, niin nämä on siellä käynnissä yhtä aikaa. Niitä on mielenkiintoista tutkia. Voit kuunnella joitakin mun astrologiavideoita, jos sua kiinnostaa enemmän semmonen, mutta tuli mieleen näistä kohtalon pyörästä ja sykleistä vähän avata sitä aihetta. Maljojen 2. Eli kumppanuus. Oi, maljojen S myös. Uusia alkuja, uusia kumppanuuksia. Sauvojen 3. Uudet horisontit. Niin, kyllä varmaan ne uudet perspektiivit. Tuo niitä uusia alkuja. Toki niin kuin hetken siinä on sellainen niin kuin tyhjyys tai odotus ennen kuin se uusi tulee tilalle. Siinä on sitten hyvä vähän levähtää. Ennen kuin seuraava sykli lähtee kunnolla käyntiin.
huomio. Eli totuuden torvi. Ehkä sekin liittyy siihen perspektiivin muutokseen. Tavallaan täällä on näitä uudesti syntyneitä tyyppejä, kun ne kuulee totuuden. Niin ehkä tässä on kollektiivisestikin vähän tällaista niin kuin uudelleen kalibroitumista. Just esimerkiksi meidän tunteiden ja ympäristön suhteen. Miekkojen 6. Eli poispäin jostakin. Miekkojen kuningas. Ehkä pois siitä, että keskitytään liikaa mielen maailmaan. Se on toki tärkeä myös osapuolena, mutta ilman tunteiden tasoa, niin siinä mennään kyllä usein just sitten sinne ahdistuksen tai tietyllä tavalla harhaiseen tai irralliseen näkökulmiin. Jotka ei ole kokonaisia, jos siinä ei oteta huomioon myös muita elementtejä, muita ulottuvuuksia meidän ihmisyydessä. Niin ehkä me haluttaisiin siitä yliajattelemisesta poispäin ja sen sijaan kohti sitä tietämistä. Aina tieto ei perustu ajatuksiin. Joskus se perustuu intuitioon. Jolloin meillä ei ole selitystä sille, mitä me tiedetään, mutta me tiedetään se. Toki sitten voi olla mielenkiintoista selvittää mielen kanssa, että miksi se on näin tai jotain, mutta aina ei ole mielen paikka kertoa mitä. Tai no ei itse asiassa ei ole mielen paikka tehdä päätöksiä. Se olisi kyllä enemmän just sen intuition tai tavallaan sen kehon viisauden on toinen tapa ajatella sitä, että se kehon viisaus puhuu intuition ja tuntemuksien kautta. Ja jos me ei kuunnella sitä, niin mitä me sitten kuunnellaan? Siis mehän ollaan kehoja täällä. Mieli on ruvennut vähän keuliin liikaa välillä. Siinä on mennyt moni asia mönkään sen takia maailmassa. Mutta jos me palataan siihen niin kuin kehon viisauteen, intuitiovaistot, sydänyhteys, niin kyllä varmasti päästään kohti kauniimpaa, oikeudenmukaisempaa maailmaa. Jep. Se epäoikeudenmukainen maailma
sortuu alta, eestä pois, koska se ei ole vakaalla perustalla, koska se perustuu just siihen niinku pelkän mielen herruuteen. Mutta kun me ollaan kaikki herroja, kaikki ulottuvuudet ja kaikki tyypit. Saujen ritari tulee sillä vaistojen viisaudella, kehon viisaudella, niin kuin tässä on hevonenkin, se liitetään. Kaikki eläimet liitetään kehon viisauteen. Niin hän tuo tekoihin sen kehon viisauden, vaistot, sen intohimon. Ja hallitsijatar, hän tuo sen tietoisuuden, hän tuo sen tietoisuuden siitä yhteydestä ympäristöön ja sen kunnioittamisesta. Hän myös muistuttaa siitä olemaan kiitollinen. Maljojen ritari muistuttaa tuomaan myös kehon viisauden, mutta sen tunteiden puolen, emotionaalisuuden puolen myös mukaan kuvaan. Ja pentakkelien 6, reilu vastavuoroisuus. Eli sitten, että niinku, jos sä näit kaikkia puolia tässä, niin jos ne muutkin tois sitten, niin on se hienoa. Saujen 4. Eli siinä olisi sit onnellinen koti, kun saadaan ne kaikki elementit osallisiksi. Sitten täällä on erakko, joka viettää siis aikaa yksin ja pimeydessä, hiljaisuudessa, rauhassa, kohdatakseen oman sisäisen maailman ja kenties myös saaden yhteyden sinne ajattomiin ulottuvuuksiin. Mutta hän ei jää sinne, vaan tulee aika, jolloin hän löytää sieltä pimeydestä, hiljaisuudesta. Hän löytää sieltä valon. Ja sitten hän haluaa tulla muiden keskuuteen tuomaan sen valon. Jakaa sen muiden kanssa. Ja se on erakon arkkityyppi. Liitetään myös neitsyen horoskooppimerkkiin.
Joten ehkä tämä kannustaa meitä siihen. Tai ehkä joku sun elämään tulee joku tämmönen tyyppi, joka harrastaa tämmöistä meditaatiota tai jotain. Ja tuo sitten sieltä eri ulottuvuuksilta viestejä tai valoa meidän elämään. Herttilei, kiitos sinulle. Kiitos läsnäolostasi. Ja olet tervetullut seuraamaan kanavaa. Tähän hätään tulee noin 1 tulkinta viikossa plus 4 kertaa vuodessa on nyt tää rytmi suunnilleen astrologisten tulkintojen kannalta. Välillä tulee vähän ekstra. Ja mitä lie, joskus varmaan jotain luoviakin projekteja tuolla lyhyissä videoissa shorts, niin siellä on enimmäkseen näitä luontokuvia, luontovideopätkiä pieniä. Niitäkin voi sieltä kurkata, jos kiinnostaa. Ja on ollut upea vuosi jakaa teidän kanssa näitä tulkintoja ja toivottavasti jatkuu samaan malliin. Alright, kiitos paljon. Hei hei.